Heti ensimmäisenä. Me gusta. Aito. Me gusta mucho. Kyllä. Aito on meksikolaisen. Is that your chair? Why not? This is chicharron. This is the worst shit in the world for you. And it tastes so fucking good. Tons of it, so. Shop pilot. Whoa. That's big. That is big. Tästä vähän joku kantoon. Janojuomaksi. Lakkajuomaksi. Siis tosissaan ostettiin yksi tekilapullo, 18 kaljaa, sixpacki kaljaa, limsaa, vettä, sipsejä, jotain mineraalivettä, olisiko siellä sandaalitkin, kokista, maitoa. Koko tää setti maksoi 1545 pesoa, joka tossa kun juteltiin, niin olisi jotain suurin piirtein $75, $20. Miettikö? Yeah, hands free. That's right. It's amazing. It's a self-driving car. Somebody can jump this. One of those Teslas. Money? It's in right. Uh-huh. Mexico. And that's it. That's it. That's the intro. That's right. Nothing else. Mexico. Mexico. Muy muy. Caramba. Ay caramba. Muy muy mexicana. Say something else. Gringo. Gringo. Perfecto. Oye, gringo. Perfecto. Oh, we can feel it. Okay. Erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Hyvä asiat ollaan. Kyllä, kyllä. Kun pääsee ottaa vähän easy. Sihänä me ollaan tässä. Aika kyllä. Tiivis tunnella. Me ollaan täällä niinku, meillä on vähän paremmin tuntunut täällä. Etupenkillä. Mikäs hotelli se tällainen on? No joo, kohta se selviää. Äijä löytyi täältä sohvit jo heti. Tässä on sellainen punainen valo, kertoo nyt se kuva. Totta. Ollaan just saavuttu tänne Brusen kämpille. Kotiuduttiin tässä hetki sitten. Löydettiin tuosta meidän oma master bedroom, ihan oma erillinen rakennus. Ja käytiin suihkussa, vaihdettiin kamoja. Ihan käsittämättömän huikea paikka. Huvila meren rannalla. Valkoista saatana arkkitehtuurista tiiliseinää joka paikassa. Linnut laulaa, kolibrit lentää ilmassa ja ihan uskomatonta. En oikein vielä osaa nyt oikein artikuloida, miten hieno paikka tää on. Oma kotisali tossa vieressä. Helvetin iso olkkarikeittiö. Hot tub ulkona. Todellakin siis 20 metrin päässä sali. 30 metrin päässä ranta. Ja 30 kilometrin päässä mistään asutuksesta. Eli ihan huikea paikka. Ollaan täällä 5 päivää. Tullaan tekemään paljon fotoshootteja, tullaan käymään salilla, tehdään treenivideo Brusen kanssa, syödään hyvin, juodaan hyvin, pidetään hauskaa. Tästä tulee varmaan ehkä tämän matkan siistein juttu 5 päivää Meksikossa Brusonekin kämpillä.
Huu, selkä, vähän rintaa, vähän olkapäitä. Ihan siistii treenata omalla salilla, kun näkymä on jotakuinkin tollanen. Mä vaan istun tässä mun oman makkarin rappusilla. Täällä on tämmönen king size bed ja oma kylppäri ja vaatekaappi ja vessa ja suihkuja. Kaikki toimii aurinkoenergialla. Vesi tulee kaivosta, sähkö tulee aurinkoenergiasta. Tuossa on vähän treenin jälkeistä safkaa. Tässä on salaattia, lämmitettyä papuja, vähän tonnaria ja kananmunaa. Ja vähän sokeritonta Dr. Pepperia jäinen kerran. Ja tässä salin jälkeen ihan semmonen semi-chilli fiilis. Tässä vähän niinku auringossa. Vähän pilviä taivaalla, mut silti lämmin. Sanoisin varmaan 18, 19, 20 astetta. Ja hyvä jalkatreeni oli tossa. Ja tää päivä on silleen täysin auki. Varmaan ihan chillaten ja ehkä jotakin pientä valokuvausta ja muuta sen. Täällä me ollaan, mä ottaa photoshootia, metsättää videoa ja Tuomas vetää settiin. Se on vähän näkyy noin. Saanko tälle peruskysymyksen kysyä, että no, tuliko hyviä kuvia? Tää on parhaita ikinä. Joo. Näyttää, että sulla on aika hyvä kamera, niin tulee varmaan tosi hyviä kuvia. Nimenomaan tästäkin, niin iPhonella toiset saa kyllä yhtä hyviä. Että joo, siis mä oon ottanut melkein niinku ihan yhtä hyviä kuvia tällä niin, iPhonella. Niin, tai otatkin ehkä parempia jopa. Kiitos. Ai mikä pärsky oli siinä. Vähän tuosta Baywatch-fotosuuttia tässä. Haluatko sä aikaa itestäsi? Aika crazy setti tossa. Pärski vaan aaloittaa ja heippisi arska posea siihen. Kyllä niinku kuvat ja video ei kyllä tee niinku, mistä sanotaan, oikeutta tälle mestalle, mikä tää on. Tää on kyllä upea. Tuolla me bunjataan. Ja täällä me vaan vedetään. Tosi hyviä. Kato ne. Tossa on niin monta hyvää, että voit pari vuotta julkaista. No. Ne menee nopeammin. Jos tää on sun vähän timmimpi, tiedän. Tää on sun 5/5. Tehdään se fotarilla. Eiks noita vanhoja kuvia? Voisi te komposiittilla laittaa vähän vatsalia. Ihan helppo. Ei jumalauta. Ihan helppo. Problem solved. Ihan oikeesti ihan helppo. No laitetaan. Tää ei mene sit videolle. There ain't a problem that we can fix, cause we can do it. Tää ei mene videolle sitten tää. What do you mean? What do you mean? Of course it goes. Yeah. Epic stuff. Kyllä. Bruce, what on earth are you doing? I'm cooking chicken. So we are eating chicken? I'm eating chicken. I cook chicken. Don't ask me what the fuck you're having. What did you cook?
Can I have that? The burnt one. The burnt one is the best one. Joo, mitäs tänään? Tänään oli tosissaan noin live-lähetykset. Kello on täällä 2 vissiin. Ja kohtehan kanaa. Yhä näissä maisemissa ollaan. Eipä tässä muuta, ollaan tehty kuvauksia, videoita, tosi paljon kaikkea duunin kaltaista, mutta ei missään nimessä duunia. En mä tiedä, pitäisikö me tänään niinku ehkä vähän ottaa. Mietin vaan sitä. Vettä vaan. No millainen päivä sulla on huomenna? Mulla on normipäivä. Holy shit. Nyt lähtee. Niin sanottu hauska pitää. Nyt on vittu eeppistä. Nyt on eeppistä hauskaa, jumalauta. Mönkiä meni kyllä saman tien moottorikelkan ohi. Siistiä puuhaa kyllä, ei voi muuta sanoa. Käytin tuolla harjanteella ottanut vähän valokuvia. Vähän. Tästä tulee video sitten muutenkin. Melkein siistiä kuin moottori kertaa. Täytyy sanoa. Melkein siistiä. Eikö se aika makea tuossa? Look at that sunset. Moro. Joo, no niin. Mitä se on ollut? Lähti eilen Mönkijöillä. En ole ikinä enää ajanut Mönkijöillä. Se oli semmoinen oikein kunnon 4x4 ATV, josta toisen kyllä ehdin jo rikkoa, mutta ei siitä sen enempää. Bruce on onneksi huumorintäyden mies. Ajeltiin tonne läheisille kumpareille vuorelle, miten sitten voisi sanoa, ja sieltä tuli aivan mielettömiä shotteja. Niin tosta maisemasta, joka on siis loputonta tyyntä merta 10 000 kilometriä tohon suuntaan, ja sitten Mönkkärillä hyviä kuvia, oikein semmosia kunnon aggressiivisia kuvia, niin Jouni sitten vähän editoi kaiken näköistä pyörivää rengasta ja sen sellaista. Ja sitten vähän myös ihan videoshottia siitä, kun ajeltiin sivuluusussa siellä. ATV-ajelu. Yep. Bruce doesn't like this. I don't mind. The problem is, if you hurt yourself out here, literally. Do I look like I'm gonna hurt myself? You've seen the number of people go back on airplanes fucked up like I have. Yeah. Okay, you leave because I don't know the way. Täällä on ihan loputtomasti kaikkea hauskaa tekemistä, mitä voi vaan keksiä, kunhan vaan ottaa ja lähtee myös tuonne niin ulospäin. Ei tästä huvilasta lähteä mihinkään, mutta ihan vaan patikoida johonkin suuntaan, niin siellä on vaan pelkkää tämmöistä aavikkomaista maastoa niin kuin silmänkantamattomia. Mehän ollaan siis nyt niin kuin mantereesta irti Los Cabosissa, niin kuin tätä paikkaa kutsutaan. Ja täällä ei toistaiseksi vielä ole ihan hirveästi asutusta. Toki siis molempiin suuntiin tuossa on huviloita. Ja tää on vielä aika semmonen, silloin kun Bruce tänne tuli, niin täällä ei ollut oikeastaan yksi talo ja yksi tie. Ja nyt tää on tietysti tähän vähän kasvanut. Tosissaan semmonen niin sanottu asutuskeskus on
kauempana tuolla kaupunkiin päin, jossa on sitten kaupat ja kaikki muut palvelut, mitä täällä on saatavilla. Mutta täällä toistaiseksi vielä niin on aika herran kädessä tää omassa pikkuisessa lokerossa. Aivan mahtava päivä ollut takana ja luultavasti kuvataan vielä lisää biitsikuvia tuossa rannalla. Ja varmaan tätä taloa myös kuvataan, koska tässä on niin kuin mahtavia muotoja tässä talossa. Siis suoria linjoja, pyöreitä linjoja, valkoista joka paikassa. Ja niin kuin kuulette monet standista, niin tämä on tosi iso tämä olohuone. Kaikuu ja muuta. Jokaisesta ikkunasta näkee tänne meren rannalle. Luonnon valo valaisee tämänkin huoneen tällä hetkellä. Meillä on varmaan kertaakaan laitettu valoja päälle vasta kuin ihan illalla, kun on oikeasti pimeä. Ja kun ilta koittaa, niin tuossa on porealas. Niin sinne mennään ottamaan vähän bisseä ja katsomaan tähtitaivasta. Kun täällä mieli mennään. Se ranta, mistä puhuttiin. Tästä terassilta pääsee suoraan ottaa aurinkoasemaan aamupalaa. 30 metriä rantana voi käydä uimassa ottamassa aurinkoa. Hei, tässä paljon muuta tänne tarvitse. Ei tänne tarvitse telkkariin. Ei tarvitse somea. Me ollaan sovitettu koko ajan, tietysti. Mut siis aivan crazyn hieno paikka rentoutumiseen. Oikeastaan tajuu tuossa meren äärellä, kuinka tärkeä juttu niin kuin luonto on. Kaupungin hektisyydestä pois. Siinä menee pari päivää, kun sun aivot alkaa niin kuin nollaantua siihen. Ja loppujen lopuksi saat yhtäkkiä tajumaan, että tätä se kuuluu ollakin. Luonnon ääressä, meren rannalla tai metsässä, missä ikinä onkaan se teidän retriitti. Tää on ihan uskomatonta. Ihmiset todellakin asuvat täällä. Joo, mutta me ollaan lomalla täällä ja nyt pidetään hauskaa. Joo, no tässä on Tuomaksen kuvia vähän tsekkaillaan, mitä sieltä tuli. Joo, no, toi oli aika hyvä. Muutama foto. Tää on aika kova. Siis toi vesi tuolta. Vesi on ihan älytä. Niin joo, totta. Sen kun kaivaa esiin sieltä. Vesi lentää samaan suuntaan, joo. Siis nyt löytyy niinku siis one in a million shot. Sitten vähän Baywatch-meininkiä. Saatiin kyllä osunut jo aallot ihan sikaa. Makeeta aalla kyllä. Voi vittu, mikä kova. Siis se on täysin lungi, malli, asento ja ilme ja sit hirveä vittu. Toi on oikeesti hyvä kuva. Niin joo. Olisit tuon aaltojen keskellä ja sit totta, suoraan selkään. Totta, voidaan katsoa uudestaan toi. Tää on niinku niin space. Tää on sairaan. Siis toi valo tossa lasista on ihan sikahyvä. $9 maksoi toi takki. $9. Ja se on niinku niin hölmön näköinen, mut kuvissa ihan sairaan hyvä. Tää on kyllä vittu makea. Saat sä tosta housuista ehkä pois ton, jopa ton logon tosta, onko se mahdollista? Ihan helppo homma. Joo, helppo homma. Toimisi syvälle asut tosta irti. Aika helposti se otti sen. Joo, tääkin pitää tehdä paremmin vielä. Niin. Näin niinku ideatasolla. Tehdään tonne valkoinen tausta ja sit sut syvätään tohon vielä paremmin. Niin jos tästä ne heittää vaikka ton 50 pinnaa, niin vähän se ehkä paremmin siihen diskeen. Mut se täytyy vaan tehdä paremmin, mut sitä laittaa tosi modernilta toi tausta. Ja ei, sä oot se pääpointti vaikka minun valkoista. Kummas vuotta sä oot photoshopannut? Kohta 10. Mitä? 2006 vuodesta. Oliko yhtä, oliko siinä alussa, niin kuin, ootko paljon oppinut siitä tähän päivään mennessä? Joo, ihan ok. Ihan ok. Siika hyvä. Meillä ei ole siis vain valokuvaajia täällä, vaan meillä on täällä musiikkituottajia. Trappituottajia tänään. Trappi, niin. Tämä on meidän uusi biisi. Let's hear it. Voit lähteä. Sun pitäisi vähän niin kuin räppää siinä mukana. Mä
Hei. Sitten tulee tämmönen liikkuva kuva. Liikkuva kuva tosta. Wow. Ei saakeli. Tostakin, meinais tehdä sille jotain komposittia vai ihan vaan kuvakuva? Joo, kyllä sitä voisi testaa, että vähän, vähän taivasta ja joo. Iskee vähän nice. Renkaisiin tässä vaiheessa, koska tänään. Hyvä toi käsi, aika paksu toi forkku. Sitä ei photoshopattu ihmiset, se on tollanen. It's on my body. Se olisi nyt sit viimeinen päivä täällä paratiisissa. Tänään mä en ottaa kyllä aurinkoa niin paljon kuin suinkin ehdin ja sitten lähdetään takaisin Losiin ja katsotaan mitä siellä sitten keksitään vielä. Huhu! Ihan vitun siisti myös. Ei sitä edes tajuu kuin siisti olla täällä. Nyt on vitun hyvä päivä. Kattokaa tänne. Nyt on siis paras päivä, tietysti just se lähtöpäivä. Todella lämmin ja lähes pilvetön taivas. Tää on pilvetön taivas sieltä mistä aurinko paistaa. Ja huikea keli. Aivan huikea keli. Nyt poltetaan se iho. Huhhuh, kyllä on lämmin aurinko. Nyt ainakin saanut rusketusta. Nyt olisi ehkä vähän puhuttiin, että lähdettäisiin suppailemaan tuonne merelle. En ole koskaan sitäkään harrastanut. Nyt se on sen verran rauhallinen toi meri, että on todella vaan kiva. Vähän aikaa puhuilla. Viimeisiin minuutteihin. Noin. Kaverit käy vielä testaamaan tuota suppausta. Voi olla, että meistä vaan kaksi lähtee, että Lotiin tätä. Siinä se loppu. Otta se vauhtia kolmille. Jones, moi. Viimeinen päivä. Parin tunnin päästä lähdetään kentälle ja se on sitten Meksikon reissu siinä. Tänään käytiin vähän suppailemassa ja tuossa avomerellä ja oli ihan siisti homma. Aika vaativaa merellä suppailu, koska siellä kuitenkin joutuu pitää, tuo aallokko on sen verran kova. Että pitää olla paljon enemmän vauhtia ennen kuin sä nouset seisomaan, niin kuin nähdään tuon kaverit, jos kuvat tonno. Toivottavasti me nähdään yksi kaatuminen. Kato. It's close. Fall over. Fall over. Kaadu. Kaadu. Come on. Kaadu. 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 Hän viihdettä katsoi. On, tää on hauska. Niin. Tosissaan Losiin vielä palataan takas muutamaksi päiväksi. Vuorossa olisi vielä meillä yksi NHL-matsi Anaheimissa. Universal Studios vähintäänkin. Ja käydään vaan syömässä vielä ja nautitaan. Ainakin nyt IHOPii. Ehdottomasti. Cheesecake Factory. Noniin, sieltä se tuli. Ai, vitsi me missattiin. Ja lauta väärin. Come on. Ei tarvitse mennä kauas nähdäkseen merileijoni, niin siellä ne on. No miten meni? Meni kyllä hyvin. En kaatunut kertaakaan. Etpä. Ehkä veti ainakin 5 kertaa. Olisin mä vielä halunnut kaatua, niin hiton kuuma. Niin jo. Mut. Niin hiton pettynyt taas tähän. Ehkä ensi kerralla. Kyllä. Mä yritin huutaa sut, että enemmän niinku vauhtia ja sit hyppäät vaan siihen. Mä tein ehkä tää. Sit suorin semi vaan. Joo. Mehän Jukka Kaipa näyttää meille. No jumalauta. Hyvä Henkka. Mä puhun kun mä oisin joku vitu ammattilainen. I can say that this is nice. This is nice. Ei se oo niin vaikeet, mutta ei se. No mut ei muuta kuin se hankalaa. Muuta kuin leuka rintaa kohti uusia pettymyksiä. Eikö sä joudut nyt sinne? Häh? Näyttää sun taidot. En mä tiedä. Minkälaiset fiilikset on tästä Meksikon reissusta, niin ei voisi ehkä parempaa retriittiä tulla tähän hektiseen Losiin. Omalla tavallaan meillä on kolme lomaa. Mennään Losiin, hirveä tykitys, 15 tuntia hereillä ja koko ajan liikenteessä. Sitten tullaan tänne, missä niin kun ei ole mitään sellaista kiirettä. Sä heräät aamulla, sä käyt salilla, sä käyt syömässä, sä menet rannalle. Tää on just täydellinen tällainen rauhoittuminen tähän. Ja sitten mennään takas Losiin ja voidaan vähän niin kuin uusin silmin taas sitäkin kaupunkia nähdä ja tehdä asioita. Se on uusi mulskaus. Mut ei mitään, siis tää oli tässä Meksikon Los Cabos. Amazing. Toivottavasti nähdään tää paikka uudestaan. Kyllä.